Lämpimästi tervetuloa tänne perustavan joulukonserttiin. Olen Mika Kemppainen ja toimin perustava Infra Oy:n liiketoimintajohtajana sekä tämän tilaisuuden juontajana. Täällä kirkossa on tällä hetkellä oman väen lisäksi teitä asiakkaita, yhteistyökumppaneita sekä muita sidosryhmän jäseniä. Paikalla on myös paljon perustavan ja hyvän musiikin ystäviä. Tervetuloa mukaan myös kaikki te, joilla ei ole suoraa yhteyttä perustavaan, sekä kaikki te siellä etänä striimin takana. Ajattelin tässä käydä läpi muutamia käytännön asioita tästä konsertin kulusta. Säästetään tässä konsertissa suosionosoitukset loppuun, eli ei anneta väliaplodeja. Lisäksi meillä on täällä valokuvaaja paikalla. Älkää antako hänen häiritä juhlaa, ja toki omiakin kuvia saatte ottaa, eikä todellakaan pistetä pahaksi, vaikka somessa kerrot, että olit täällä. Muista perustava hashtag. Orimattilan kaupungin tervehdyksen on luvannut meille tuoda kaupunginvaltuuston puheenjohtaja Jarmo Keskevaari. Ole hyvä, Jarmo. Oikein ihanan lumista perjantai-iltaa, hyvät perustavan ystävät. Täällä on todella kaunista kirkossa. Oli todella kaunista tuolla ulkona jo kun tulimme. Ja hyvä yleisö, vaikka nuo valot häikäisevät tähän puhujapaikalle, niin te näytätte myös todella hyviltä tänä iltana. Ja vaikka Mika tuossa sanoi, että säästään aplodit sinne loppuun, niin annetaan tässä vaiheessa jo järjestäjille tästä hienosta tunnelmasta, mikä täällä kirkossa on, ja myös teille, hyvä yleisö, te näytätte hyvältä. Olimme viime viikon perjantaina Orimattilan joulukalun avauksessa kirkkoherra Anna-Kaisa Rantalan kanssa, ja siellä vaihdomme muutaman sanan, mitä aiomme tässä tilaisuudessa puhua. Anna-Kaisa sanoi kertovansa Orimattilan kirkosta, ja oma ajatukseni siinä vaiheessa oli, että puhun perustavasta, mitä perustavasta tiedän, millaista yhteistyöstä minulla on perustavan kanssa ollut.
Tässä viikon aikana, kun olen tätä puhetta päässäni jäsennellyt, mieleni kuitenkin muuttui. Kyllä minäkin haluan sanoa tästä Orimattilan kirkosta jotain. Tämä paikka on minulle todella rakas. Olen ikäni asunut Orimattilassa, sukuni on täältä lähtöisin. Vuosisatoja keskevaarit ovat käyneet tässä Orimattilan kirkossa, komeassa kirkossa, niin kuin tuossa jo eturivissä useasta suusta sanottiin. Täällä on eletty, täällä on koettu suruja, täällä on koettu iloja suruista. Ehkä ensimmäisenä isäni hautajaiset, kun olin 4-vuotias. Se päivä on jostain syystä armollisesti poistunut minun muististani. En muista tuosta tapahtumasta mitään. Ilon puolelta puolisoni ja minun häät kesällä 88. Kirkko on tänään lähes yhtä täynnä kuin oli silloin häissämme. Tiedoksi kaikille, että me keskevaarit ovat kovia liioittelemaan sukuvika. Mutta todella hienoa, että perustava toi tämän joulukonserttinsa tänne Orimattilan kirkkoon. Juuret, perusta, ne ovat minulla vahvasti tässä Orimattilan kirkossa perusta ja perustava. Markku ja perustava, ne yhdistyvät elämääni kuntavaalien 2004 jälkeen. Tulimme molemmat valituiksi Orimattilan kaupungin valtuustoon. Markku tuli silloin nuorena, niin kuin hän nyt tietysti edelleen on minuun verrattuna, opettajana Jokivarren koulusta. Ikää oli vähän päälle 20, mutta reipas ote oli silloin heti nuorella miehellä. Ajattelin, että tuosta nuoresta miehestä tulee varmasti vielä jotain. Seuraavissa kuntavaaleissa 2008 meidät valittiin jälleen valtuustoon. Silloin Markun tittelinä oli jo opettaja ja yrittäjä. Muistan tuolta vaalikaudelta, kun Markku muutaman kerran tuli aika lailla viime tipassa valtuuston kokouksiin. Hyvä, että oli sementtiset vaatteet saanut pois päältä, kun hän kokoussaliin ryntäsi. Huomasin, että miehellä on kiirettä. Yritys perustava oli perustettu 2007, ja niinhän siinä kävi, että muutaman vuoden päästä opettajan työt jäi. Markku keskittyi perustavan asioiden hoitamiseen, ja niin jäi myös opettajan työt ja valtuustotyö. Sitä, että Orimattilan kaupunki menetti erinomaisen valtuutetun ja erinomaisen opettajan, kun Markku vaihtoi noihin yrittäjän hommiin, mutta joka kerta, kun katselen perustavan autoja, käyn perustavan nettisivuilla, iloitsen suunnattomasti siitä menestyksestä, minkä perustava on luonut. Veljesten ja muutaman kaveruksen pienestä yrityksestä on kasvanut yli 400 henkeä työllistävä konserni, joka on alansa ehdottomia merkkitekijöitä koko maassa, ehkä pian jo ulkomailla, en tiedä näiden miesten suunnitelmia. Ja vaikka tässä puheenvuorossani Markun nimi tulee usein esille, koska meillä on tuttavuus, ja voisin sanoa melkein, vaikka me harvoin Markun kanssa nähdään, Markun kanssa on aina tosi kiva tavata ja jutella, sanoisin ystävyys, niin Markku aina korostaa, kun tulee perustavan menestyksestä kyse, että se on yhdessä tehty. Se ei ole muutaman yksittäisen herran aikaansaannoksia. Perustavan menestys on yhdessä tehty. Hyvät ystävät, Orimattilan kaupungin puolesta lämmin kiitos perustavalle tämän konsertin järjestämisestä, tämän turvallisen konsertin järjestämisestä. Toivotan teille kaikille oikein nautinnollista musiikkielämystä sekä myös tässä tilanteessa jo erittäin hyvää lähestyvää itsenäisyyspäivää. Tervetuloa.
valo välkähtää, hanget kaikki kimmeltä. Yli vuorten metsien käy kuin välke siipien. Se on jouluenkeli, Herra hänet lähetti kanssa joululahjojen luokse pienten lapsi. Hän anna makleita, eikä leikki kaloja, niitä isä äiti suo, mitä jouluenkel tuo. Puhtahia aatteita, kultaisia kuvia, Suomen hänen vakastaan varisemi ylimaan, niin kuin pikku tähtiä, eikö se oo ihmettä. Mutta yhä kummempaa vielä on niitä kerrotaan, siksi muuttuu vanhatkin, sitä et kai ymmärrä. Kysy siitä äidiltä, sitten siunaa itsesi. Jo ilta tummuu ja hiljenemaan. Kuka kulkee nyt yksinään kalmiston? Kuka yksin näin kylmässä on? Pieni lapsonen vain, joka näin kiruhtain jälleen kynttilän haudalle tuo. Vaikka hiljainen on, tumma liikkumaton, äidin haudalle valon hän suo. Liekin niin häivyvän tuo hauta rakkaimman hetkeksi saa. Sitä katsoo viisimmin niin kauan.
häntä katsoo ja taas odottaa, koska joulun hän saa, koska voi naurahtaa, kerran muiden taas kuin ennenkin. Mutta niin hiljainen, koti yksinäisten, on kuin puuttuisi siunaus sen. Hänen niin häivän kohauta jostakin joka lämpimin nousehin lohduttaa, joka nousemaan katseen saa. Älä huolisi jää, nosta pystyn taas pää, joka hetki sun kanssasi käyn. Lapsi joulun mä oon, sinut vien kartanoon, josta lähdit sun valonas näin. Joulun ensimmäisen mä olla tallissa härkien sain. Sinne tähtönen tuikkivat vaakeuttaan, sinne saapuivat tietäjät vaan. Sitä taas viettämään sinun kanssasi jään, sinun joulusi kauniiksi teen.
mahtavia ollut toki kaikki esitykset tähän mennessä ja varmasti melkoista tunnemyrskyä meille kaikille. Seuraavaksi tämän konserttisaalin eli Orimattilan kirkon on luvannut tulla meille esittelemään Orimattilan seurakunnan kirkkoherra Anna-Kaisa Rantala. Ole hyvä, Anna-Kaisa. Kiitos. Hyvät ystävät, vuosina 1866–1868 elettiin suuria nälkävuosia. Viimeisin laajamittainen nälänhätä Suomessa ja koko Länsi-Euroopassa. Vakava väestökatastrofi, suomalaisista menehtyi 8%. Koko 1860-luku oli ollut epätavallisen kylmä ja sateinen. Sadot olivat kehnoja, laarit tyhjiä. Suomalaisen rahvaan ravinto koostui periaatteessa oikeastaan vain viljatuotteista, oli kyse jokapäiväisestä leivästä. Miksi puhun suurista nälkävuosista, vaikka minun kerrottiin puhuvan Orimattilan kirkosta ja niin ohjelmassakin lukee? Syy on selvä. Tämä kirkko on rakennettu vuonna 1866 ja se on nähnyt nuo suuret nälkävuodet ensimmäisenä toimintaympäristönään. Uusi suuri kirkko seisoi kansallisen hädän keskellä. Mikä oli kirkon viesti silloin, mikä on kirkon viesti nyt? Kuultiinko Isä meidän -rukouksen pyyntö jokapäiväisestä leivästä? Näistä silloisen uuden kirkon vakavista puitteista nousee meille tämän ajan ihmisille vakava haaste. Pitäkää huoli tästä kirkosta. Rakastakaa tätä kirkkoa. Niin me täällä Orimattilassa teemme, niin kuin Jarmokin sanoi, rakastakaa tekin kaikki omaa kotikirkkoanne. Tämä nykyinen kirkkomme on neljäs Orimattilan kirkko. Edellisetkin ovat olleet suurin piirtein tällä samalla kohdalla. Jean Wickin suunnitteleman kirkon kivet on tuotu Niemenkylästä noin 10 kilometrin päästä tästä tuonne lännen suuntaan. Kiviä tarvittiin paljon, sillä kirkko rakennettiin 2500 kirkkovieraalle. 155 vuoden aikana on tehty monenlaisia remontteja. 30-luvun alussa poistettiin parvet, jotka ulottuivat alun perin tuolta sivulta näihin pylväisiin saakka. Istujia mahtui sen remontin jälkeen kirkkoon 1700. 30-luvusta kertovat myös nuo tyylitellyt enkelihahmot tuossa alttaritaulun ympärillä. 30 vuotta sitten avattiin tuonne alttaritaulun yläpuolelle ikkuna, pyöröikkuna, joka oli ollut viimeiset 60 vuotta sitä ennen ummessa siellä taustalla kulkeneen savupiipun takia. 30 vuotta sitten savupiippua ei enää tarvittu, joten ikkuna saatiin uudestaan esille. Samanlaiset pyöreät ikkunat on tuolla ristikirkon näiden sivuhaarojen päissä. Ja vuonna 2000 on ollut täällä viimeisin remontti, valo lisääntyi ja taas harvennettiin penkkirivejä ja niinpä tänne mahtuu nyt 1200 ihmistä. Onko kirkko pienentynyt 155 vuodessa, kun istujia mahtuu puolet vähemmän? Siltä hieman tuntuu. Jotakin kertoo sekin, että ne aikaisemmat kirkot purettiin sen takia, että ne kävivät liian pieniksi. Tapaan kirkkoa esitellessä sanoa aina, että sen takia tätä kirkkoa ei tulla koskaan purkamaan. Tämä ilta antaa hyviä merkkejä siitä, että tämäkin voi vielä täyttyä. Vanhoista kirkoista täällä on hieman jäänteitä. Nyt tuolla pimeässä teistä katsoen oikealla on edellisen kahden kirkon alttaritaulu, jonka on lahjoittanut Dietrich von Essen. Tämä nykyinen alttaritaulumme on tehty tähän kirkkoon muutamia vuosia kirkon valmistumisen ja vihkimisen jälkeen vuonna 1874. E.J. Löfgren on sen maalannut. Vapahtaja levittää kätensä ja kutsuu luokseen.
Tulkaa minun tyköni on taulun nimi. Kreivi Aminoffin lahjoittama. Finlandian jälkeen on pakko sanoa myös, että kirkon urut täyttävät ensi vuonna 50 vuotta. Ne on suunnitellut professori Ensio Forsblom. Urkurakentamo Veikko Virtanen on ne rakentanut. Tämä kirkko on nähnyt paljon. Nälkävuodet, vuoden 1918 taistelut. Sankarihaudassa tuolla lepää liki 300 orimattilalaista. Koronakurimuksen. Kaiken tämän keskellä kirkko seisoo. Sen sanoma säilyy. Taivaan leipää on täällä aina nälkäisille tarjolla. Ikiaikojen turvaa aikojen vaihtuessa. Kun lähdette kirkosta, käykää myös katsomassa kellotapulin seimeä tuolla sankarihautojen puoleisessa päädyssä. Siunausta kaikille.
pyydänkin teitä kaikkia esiintyjä tänne eteen. Ja vähintä mitä me voimme tehdä on antaa aplodit. Kiitos, Joose, Vesa, Ilona ja kiitos te lapset. Aivan ihanaa laulua. Kiitos, Jarmo, Anna-Kaisa, Mika. Te kaikki, perustavalaiset, perustavan ja hyvän joulumusiikin ystävät. Kiitos, että tulit. Ei ole ollut ihan helpporasti olla järjestämässä tällaisena aikana tällaista tilaisuutta. Me haluttiin tehdä se, mikä pykälien määräyksien mukaan on oikein ja vastuullista. Järjestää kuitenkin tämmöinen oikea live-tapahtuma tämmöisenä aikana. Aivan ihanaa, että olette nähnyt sen vaivan. Olette tullut tänne paikan päälle. Te olette tehnyt tästä meidän illasta juhlan. Me pohdittiin tuossa järjestäjien kanssa, että mikä voisi olla semmoinen joulumuistaminen lahja, jolla me yhtiönä voitaisiin muistaa teitä, asiakkaita, kumppaneita, sidosryhmäläisiä, omaa henkilöstöä ja puolisoitakin. Mietittiin, että tämä maailma on tavaraa täynnä. Jos me järjestettäisiin jotakin vähän erilaista. Tämä on meidän yhtiön aineeton joululahja. Tätä Joosen kanssa yhdellä viestillä lähdettiin pläänäämään ja tässä ollaan. On kiitollinen olo tästä illasta. On kiitollinen olo aika monesta muustakin. Tuossa oli hienot
isänmaan värit tuonne heijastettu Finlandia-aikaan ja vähän muullonkin. Meillä on ihan kohta itsenäisyyspäivä ja siitä kiitollinen mieli myös. Mä en millään malta olla kertomatta, että yhtä henkilökohtaista asiaa mä oon valtavan kiitollinen ja onnellinen tällä hetkellä siitä, että mulla ja meillä on 3 päivän ikäinen poikavauva kotona. Jotakin semmoista. Jäi yksi yö nukkumatta tällä viikolla ja siitä huolimatta on onnellinen, että pääsin tulemaan tänne terveisiä vaan sinne kotiin. Se poikavauva muistuttaa meitä myöskin tästä lähestyvästä joulusta ja joulusanomasta. Mä haluan toivottaa omalta osaltani kaikille teille vielä kerran kiitokset siitä, että olette tulleet tänne paikalle, antanut oman panoksenne ja toivottaa teille kaikille hyvää, rauhallista, turvallista ja siunattua joulun aikaa. Kiitos. Ja meillä on lopussa vielä yksi yhteislaulu. Eiköhän me ihan nousta ja laule tässä yhdessä. Kiitoksia kaikille ja oikein turvallista kotimatkaa.